Taivaallinen kenopsia. Enkelitien tyhjiä. Moottorin surinaa. Ihmiset säikähtävät meitä, kuten enkeleitä säikähdetään. Ainoa, joka saa suunsa auki, kiinni, auki, kuiskaa sanan ihme. Laulaa maan korvessa kulkevi enkelten tie. Parvimuodostelmassa staattista huminaa, enkelitien kenopsia, tyhjiö. Ilmestyisivätkö ne juuri sinulle? Luuletko itsestäsi ihmeitä? On Rauniomaan nokturnaaliset kilpa-ajot, jossa vastapestyä lakanaa heilautetaan ruutulippuna. Sen pessyt vastalangennut enkelipoika kuonokopassa on moottoripyörätyttöjen lemmikki. Häntä poljetaan kuin... You know, angels have no gender. So the girls pick it for him, so he cannot compete. Kuminhaju. Näkyjä liimatehtaista lähtökuopissa kaikilla kypäränsä, silti yhden katseessa nähtävissä lämpö kuin ydinreaktorin räjähdys. Tuhopolton hauntologia, toteutumatonta kleptomaniaa. The boy who is an angel is taking care of the already wounded. Liima kiehuu jo moottorit käyntiin, laukkaa. Tämä on evankeliumi, tyttöjen nukkuessa kerrottu. Puhe psalmin muotoon balsamoitunut, kysymykset ylistyslauluja, arvaukset valitusrukouksia, katumusvirsiä, varma ja tosi evankeliuni. Nainen ratsastaa moottoripyörällään, joka on aina salaa ollut hevonen. Enkelipoika jähmettyy patsaaksi, piiloutuu, rukoilee ja kutsuu luokseen armaadan. Enkelipojat meikkaavat lakanaa, enkelipojat kuhisevat, enkelipojat eivät liiku kronologioissa, eivät löydä merkitystä, mesoavat, helisevät, löytävät patsaiden alta onkaloita, joissa enkelipojat tajuavat olevansa moottoripyörätyttöjä, eivätkä enkelipojat palaa taivaisiin, eivätkä he tottele, eivätkä moottoripyöräenkelit tunnusta sanallista maailmaa. Heillä on evankeliumi ja enteiden armon lahja. He liikkuvat ajassa, missä enkelipoika siellä moottori. Angels have no gender, you know, so they pick it for him, so
he can't compete. Ette te taivaista ole saapuneet, vaan onkaloista lovista meitä palvelemaan te olette saapuneet. Ja kyborgi-enkelit ilmestyvät unista ikkunasi alle, tuhoavat eristeen, sylkevät, kuten moottoripyörätytöt syljeskelevät, ne sylkevät meitä kasvoihin. Ja kyllä he ilmestyivät juuri teille. Ja te syljette heitä takaisin. Hevoset kumartavat pyykkinarujen alla, jonne olemme ripustaneet heidät pojista kiinni. Ne muuttuvat jälleen patsaaksi ja kun me enkelipatsaan selästä iskee miekkoja, puskee lapaluita. Sen tyttömiekka lävistää, helisee, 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 helisee. Pyykkipoitia sataa taivaisiin päin. Enkelipoik runko yhtyy siipeen, yhtyy hevoseen. Turvan takana moottorihampaat lakanaan. Moottori pysähtyy, poikien suonissa virtaavat. Moottoripyörätytöt suutelevat kypärän takana. Ja ne kaikki syljeskelevät bensiin ja Artificial Archangels kielillä puhujat mykät Apokalyptisista olosuhteista selviää löytämällä laumansa. Silkkaa pyhää henkeä suoraan tankkiin. Ja tämä on enne. He nousevat kyborgi-enkeleinä. Nuo ilmestykset. Mekaaniset kentaurit, enkelipoikatytöt moottoreineen johdattavat pillastuneet unien rajojen yli, jossa kentaureilla ei ole rintoja ja leikkaushaavoista pursuaa meikattua lakanaa luovutus, ruutulippu, valkoinen ruutulippu, luovutamme, antaudumme. Uutta evankeliumia lauletaan, enkelit laulavat ja me uskomme heihin, sillä olemme heitä. Embrace angel mode. The ultimate clairvoyance. Enkelikiiltokuvat liimataan häpyluulle vuosia ennen kuin alkemisoitu ruumis alkaa puskea siipeä. Olet taivaallinen johdatin sille, millä ei ole sanaa. Välittäjäaineita ilman reittiä. Valut kumia, terästä ja epätodennäköisiä niveliä. Nämä ovat enkelöitymisen mekaaniset prosessit.
Angel mode activated. Kaikilla kypärät, selät auki, nahkariippumat. Voittaja leikkaa ylijäämiä autuaasti, rintakehän mädäntyneet nektariinit laukkaa. Hiekassa piehtarova nainen tekee pesän kuin synnyttävä hevonen. Kuoppaan hautautunut moottoripyörän turpa selkeää naurua. Ja he nousevat. Aina salaa ollut hevonen, enkeli, tyttö, poika, sen ylielävää taksitermiaa laukkaa. Sidomme rintakudosta kiinni häviäjiltä leikatuilla ihokaistaleilla. Embrace Angel Mode. Entities without clear definitive markers. What differentiates an angel from a genderless being? Kyborgi-enkeli on mykkää valoa. Todistettu enkeli on langennut, siis polvistu. Ryhdy evankeliumiksi ruumiillisessa muodossa, luo oma biblikaalinen hirviösi. Saranaan, jouheen, ihokaistaleiseen rintakehän mädäntyneet nektariinit leikkaa irti. Olen väylä. Maan korvessa kulkevi hirnahdustie, maan korvessa kulkevi mykät enkelit, mykät enkelit. It's really hard to talk about gender when you are an angel, a machine, a horse, a motorcycle, a statue, depending on your mood. Enkeli taivaan lausui näin. Miksi hämmästyitte säikähtäin? Me ollaan messiaita toisillemme. Synnytin johdin katkaisuhoito silkkaa valoa. Symbioosissa loisia. Mitä enkelipojat antavat, moottoripyörätytöt vastaanottavat. Mitä moottoripyörähevoset antavat, enkelipatsaat vastaanottavat. Ja tämä on sukupuolen leikkaan liimaa utopia. Mut miksi hämmästyitte säikähtäin? Tämä kaikki kovettuu patsaaksi. Vielä toimivat mekaaniset siivet tuhkaa. Haamukipua ei ole. Tarkista enkelöitymisen prosessi. Todistettu enkeli on näky. Suun alla on stigma, huomaat koneiston, jossa pyhä ja langennut vuorottelevat. Kuinka paljon pure magic, heavenly magic ihmiskeho kestää maan korvessa kulkea? Ilman, että inkarnaatio alkaa kiinnostaa.
Kirurginen inkarnaatio maan korvessa mahdollinen. Todistamaton enkeli on uskoa. Ja tässä vaiheessa esitystä tämä enkeli alkaa pelätä puhuneensa liian suoraan, vaikka voisi lillua esoteerisen runouden peittävässä udussa. Toivon salaman iskevän 13 minuutin päästä, ja jos se on totta, selvennäkijäpalveluihin niin saa ottaa yhteyttä. We need to embrace angel mode. Ja antaa niiden säikähtää.